Joo, Markus tässä taas morjesta. Pitkästä aikaa ollaan pyöräilemässä. Täällä on sisäpyöräily, mutta mistä mä en tee videoita. Nyt mennään niinku... Mikähän päivä nyt on? 20 jotain joulukuuta. Kun näkyy keleistä tai ympäristöstä, niin talvireiteille mennään. Muualla Suomessa on ollut ilmeisen vähän lunta, meillä ei. Nyt on ollut pidemmän aikaisessa ongelmana, että ei oikein meinannut päästä ajamaan, kun on tullut joka päivä lunta. Moi! Siinä oli Manu, joka on meidän naapurissa lomalla. Lopulta niin nousee omistajan nimeä, en tiedä. Multa on kovin pyydetty sellaisia, tai siis tullut aina tähän kuvaamiseen liittyviä kysymyksiä. Vähän sitten mietiskellyt, että josko niihin sitten vähän vastailis. Yksihän on tämmönen, että mitenkä mä yhdistän noi eri kameroiden kuvat yhdelle videolle. Nythän mä lähdin tälleen. Mulla ei ole ollenkaan GoProta matkassa. Että mähän kokeilen tämän videon nyt ihan vaan pelkällä 360-sellä. Mulla on tuolla valokuvauskamera tuolla repussa, jos tulee hienoja maisemia, tai paikkoja mistä kuvata, mutta ei mulla niinku, nyt ei ole muuta kuin tää. Mutta miten saadaan ne synkkaamaan noi äänet, niin tossahan on, mä käytän mikähän se nyt on? Kamala kun unohtuu, niin onkaan se Premiere, kun se on Premiere mä käytän, joo. Premiere eli videon käsittely, videon editointiohjelma, Adoben. Munkin merkkisiä tietenkin on ja osa jopa ilmaisia. Tuossa missä mä käytän, niin siinä niin pystyy synkkaamaan äänet. Varmasti niissä kaikissa pystyy. Eli sen mä laitan ne kaikki niin kuin videon pätkät ja nauhoitetut, mitä mikrofonilla on nauhoittanut, niin siihen päällekkäin ja sitten mä annan koneen löytää äänet siitä keskenään, jolloin se sitten laittaa ne oikeisiin kohtiin. Aina se ei osu ihan täydellisesti ja joskus se ei löydä ollenkaan ja silloin pitää sitten käsipelissä hakea se, että ne on kohdillaan. Parhaiten toimii näin, että on niin kuin vaan yksinään ja yhdellä mikillä. Silloin kun mä oon ollut esimerkiksi Johannan kanssa, niin meillä on 2 mikkiä, niin ne aika nopeasti alkaa vaikuttaa se etäisyys, että se kamera saattaa ottaa vaikka Johannan äänen ja sitten se, kun se mikrofoni on siinä Johannan niin kuin, suun vieressä paljon lähempänä, niin ne tulee eri aikaan, niin sitten niitä joutuu sitten korjailemaan noin niin kuin ihan klippi kerrallaan. Mutta mä nyt ajattelin, että kokeilla tämmöisen, että mikä se olisi tämmönen niin kuin helpoin, tai jos sanotaan, että pienimmällä kuvauskalustolla, niin se olisi varmaan niin kuin tälleen, että mä on pelkkä tää 360 ja mikrofoni. Nythän kun mä olisin nyt voinut tehdä sellaisen, että nää yhdistänyt toisiinsa ton mikin ja ton 360, niin olisi suoraan tullut äänet tosta mikrofonista tohon, jos pääsin vielä helpommalla, mutta ei se nyt kauhean suurta eroa tee. Aurinkohan täällä ei tule tänään paistamaan. Kello on nyt 12. Mennään niinku sitä niinku pimeintä aikaa vuodesta, eli on nyt oikein kimpan päälle kaamospyöräily ja päivän kirkkain hetki menossa. Pakkasta on semmonen 10-11 astetta. Mä en tiedä, onko se täällä saattaa olla vähän kylmempi täällä alheempana. Joo, eli reittihän lähtee silleen, että lähdetään tästä
Jounin kaupan takaa rannasta. Täälläpä ihan kuvata tämän, että tämä on aiheuttanut pientä probleemaa ihmisillä löytää tonne järvelle nykyisin. Tai järvihän se ei ole vaan lompolo, mutta vesistölle, josta reitti alkaa. Ja kun tuohon on tullut noita mökkejä, niin nyt ei voi ajaa vain siitä niiden pihojen poikki, vaan pitää mennä tuolta niiden takaa. Mutta nythän täällä nyt on onneksi tätä kylttiä aika monta, että silti se tuntuu olevan vielä joillekin vähän haasteellista. Mutta tosta käännetään vasemmalle nyt sitten. Tässä on toi Ylläsfyn, eli tää Ylläksen yöpuun keinu. Tosi hyvät nämä valot, kun nämä kävelijät huomaa jo paljon aikaisemmin. Thank you. Noin. Nythän mä sitten viime vuonna ajoin niin kuin vastapäivää, niin mä ajattelin, että nyt mä ajan myötäpäivää tämän lenkin. Eli tälleen ensimmäiset reitit, mitä tehdään näin alkutalvesta, niin on Kesängin ympäri. Sitten siitä pisto tonne Kellokkaalle ja sitten tonne Kotamajalle siltä matkalta ja sitten siltä pääsee Ylläsjärveen ehkä. Sinne Ylläsjärveen mä nyt menen. Thank you. Tässä on tuossa alkuvaiheessa niin kauheasti kävelijöitä, mutta ne kyllä vähenee tosta, kun päästään tonne niin kuin metsän suojaan. Jaha, tonne ei olekaan tehty vielä. Eikö onkos? On tehty reitti. Noin. Tässä Äkäslompolon jäällä niin kannattaa seurailla näitä reittejä, mitä on tehty. Tähän tulee 3 jokea ja 1 lähtee, niin on paikoin vähän heikossa hapessa toi jään paksuus. Ja toisaalta sitten lunta on melkoisen paljon sit siellä, missä niin ei ole tallattu. Siihen uppoo aika hyvin. Reilusti yli puoli metriä jo. Varmaan joku 70 senttiäkin voi olla. Kiitoksia, thank you. Hyvä huomaa, että tätä lunta on tullut täällä, kun tää reitti vähän tämmönen kovin epätasainen. Kun täällä ei ole ehtinyt silleen kovettumaan, että tätä pehmeitä lunta on niinku ajettu moneen kertaan aina. Ja sitten taas uusi yö ja taas tulee pehmeitä lunta. Niin on vähän haasteet. Jaha, vähän meillä nyt tuolla on joku ryhmä. Päästäänkö siitä ohi ajamalla vai mitenkä tästä käy? Electricity didn't work. Siitä päästiin yllättävän hyvin. Se minkä takia punkoikille englantia, niin hyvin suuri osa noista kulkijoista on ulkomaan eläviä tähän aikaan vuodesta, vaikka toki aina näin tälleen joulun aikaan tulee tosi paljon suomalaisia, mutta kyllä mä sanoisin, että vielä ainakin 40% tällä hetkellä täällä kulkijoista niin on jostakin muualta kuin Suomesta. Ja sellaistakin tässä on miettinyt, että
jos vaihtaisi kanavan englanninkieliseksi, tai ainakin osittain aion näin tehdä. On tulossa pitkä reissu ja siinä saattaisi olla enempi katsojaa, jos on englanniksi suomalaisilla teksteillä kuin toisinpäin. On kyllä vähän tämmönen pöppöreinen tää pinta. Mutta on toi, kun pakkaslunta sataa, niin sitä ei saa ihan kauhean kovaksi mitenkään. Ja sit kun tässä pätkässä vielä niin on tätä jalankulkijaa niin paljon, niin se ei silleen samalla tavalla tasaisesti kovetu. Tulee näitä pikkukuoppia jokaisen askeleesta, niin se jää toi pinta tolle. Pitää olla sitten semmoista vähän joko selvästi pidemmän aikaa, ettei saada lunta, että se tallaantuu, tai sitten tulla vähän suojalunta, että se painuu itsestään. Niin mutta on tää vain mukavaa tää talvipyöräily. Mä en ole nyt paljon fätillä ajellut, kun kesällä ajoin melkein pelkästään sillä pörlillä. Siinähän kylläpäs sitten pehmeä kohta. Noin. Niin. Melkein kokonaan ajoin vain sillä sörlikrampuksella, eli sillä mun luomupyörällä. Kun siinä on vähän kapoisemmat renkaat. Nyt siinä on huomattavasti paljon kapeammat renkaat. Mä ostin siihen uudet renkaat reissua varten. Mutta yksi syy on ollut se, että kun tossa toi Spider, eli millä toi on toi eturatas tossa kiinni tossa moottorissa, niin se on irtoillut. Ja nyt mä sitten kyllästyin siihen, kun se ei pysynyt paikallaan ja tonne vaihdettiin kokonaan uudet osat. Mutta katsotaan nyt sitten, että jos se nyt pysyisi. Oho! Nyt jäi. Siinä oli pehmyttä. Ja muuten upposi jalka reittä myöten. Sitten tonne. Työnnetäänkö tää tuohon vähän tasaisemmalle. Ei täällä paljon kyllä fillareita ole mennyt. Näkyy pelkkiä kävelijöiden jälkiä. No niinku, ei ole vielä alkanut se kovin pyöräilysesonkin. Enhän mäkään ole ennen tätä päivää vielä käynyt, että ei sinänsä ihme. Tässä kun menee hetki aikaa eteenpäin, niin sitten kyllä riittää. Tää pätkä, minkä mä nyt tuun, niin tää on sitten lopputalvista niin ihan mahtava. Mä on kovettunut vähän, niin pääsee sitten ajamaan mutkatietä tai mutkareittiä kovin vapautuneesti. Nyt pitää koko ajan vähän katsoa, ettei ole turvalla. Olisi muuten aika kova homma, jos ei ole sähköllä. Tähän meinaan menee iso osa energiasta siihen, että pitää tasapainoa yllä, kun tää noin 3 sekunnin välein yrittää luikastaa jonnekin. Niin, mä olen tässä pari kertaa maininnut, että on lähdössä reissuun. Niin olen lähdössä Japaniin jälleen. Mut nyt jos nyt ei mitään ihmeitä tapahdu, niin nyt lähdetään pidemmäksi aikaa, eli
melkein 3 kuukaudeksi. Helmikuun loppupuolelta tonne toukokuun puoleen väliin niin olisi tarkoitus Japanissa pyöräillä. Alkutavoite on niin kuin, vähän niin kuin kaikille pääsaarien, kaikkien pääsaarien läpi, mutta katsotaan nyt sitten, että kuin käy. Siis melkein 3 kuukauden reissu tarkoitus tehdä ja ajaa Kyushusta tonne Hokkaidoon. Mutta niin päätarkoitus on sitten käydä katsomassa kaikkia paikkoja, mitä on halunnut nähdä. Sehän saattaa olla, että mä en pääse ihan niin pitkä. Mä oon nyt tällä hetkellä semmoisen rapian 4000 kilometriä siirtänyt reittiä. Ja tommosella luomupyörällä lähden, eli sillä mun Shirley Krampuksella. Sähköpyöriähän sinne ei saa puskata ja sitten näitten saattaisi olla latausongelmiakin vähän, kun siellä on sähkövirta vähän erilaista kuin täällä meillä. Eli samalla fillarilla, millä se mun Norjan reissun kesällä tein, niin sillä lähden nyt sitten Japaniin. Ja tämän sarjan ajattelin tehdä nyt sitten englanniksi ja lyön sitten suomenkieliset tekstit siihen ja japaninkieliset kanssa. Ja saattaa tulla jollakin muullakin kielillä, mutta ajatus on kuitenkin se, että josko se on kuitenkin sellainen aihe, mikä saattaisi kiinnostaa muitakin kuin Ylläksen kävijöitä, niin jos sitten tekisi sellaisen, että sitä olisi helpommin lähestyttävä. No niin, nyt tullaan Karilan risteykseen. Tästä käännytään oikealle. Ja täältä sitten jatkuu reitti. Noin niinku myöhemmin talvella, niin tosta lähtee sitten tonne vasemmalle ylös lähtee sitten kanssa reitti, että se menee se Kukaksen yli, mutta sitä ei vielä tähän aikaan vuodesta ole tehty. No niin, nyt selvästi vähempi on kävelijää, eli täällä on ihan yksittäisiä kävelijöitä, on joku koiran ulkoiluttaja näköjään, mutta alkaa näkymään jo vähän pyöräjälkeäkin, mutta ei täällä nyt mitenkään tolkuttomasti ole ollut sakkia. Mutta tosissaan kun vertaa tätä tuohon lopputalven kautta kevättalven pyöräilyyn, niin on tää aika erilaista, kun tää on tämmöistä pehmeätä tää pohja, niin tässähän joutuu polkemaan ihan koko ajan. Ihan oikeesti. Että avustuksille on käyttöä ja sit pitää keskittyä tähän tasapainoon. Silloin keväällähän se on sitten kuin niinku ihan koeasellakin asfaltilla, että siinä ei ole ongelmaa. Siinä oli avovettä, reikä tiessä. Nyt vaihtui niin valoisaksi, että mun ajovalot katosivat. No tuosta kuvaamisesta vähän. Nyt siis kuvaan pelkästään tuolla 360-kameralla ja siinähän on siis vaihtomahdollisuus silleen, että sen laittaa kuvaamaan vaan yhteen suuntaan ja se kuvaa koko ajan sitä. Mutta mä nyt tykkään käyttää sen tuovat mahdollisuudet ja niin, että se kuvaa koko ajan joka suuntaan, jolloin sitten mä voin editoidessa niin päättää, että mitä se näyttää. Tietysti ihan sen paikka muutu, mutta sen voi laittaa sama kamerakuvaa eteenpäin ja sitten myöskin minua. Kuvaamisen osalta niin kuin helpottaa hommaa. Editoidessahan se tietysti tekee sitten lisää työtä, kun se ei ole mitenkään automaattista tai ei saa kivan näköistä automaattisesti. Siitä vaan sitä pitää aika pitkälle käsipelissä vääntää. Nyt mä niin kuin lähinnä tässä testailen, että kuin hyvin pärjää, jos on ihan vaan toi yksi
kameraa, että saako sillä tehtyä kuinka mielenkiintoista. Ainakin värimaailma pitäisi pysyä aika samanlaisena kumpaankin suuntaankin niin teoriassa. Tuon 360 mikki on aika surkea. Eli sen takia mulla usein on se GoPro, että jos toi mun varsinainen mikrofoni hyytyy, niin sitten GoPro on yleensä tallentanut siedettävää ääntä, kun se on mulla aina tossa lähellä suuta ja rinnassa yleensä mulla, ja sit se ei oo kiinni fillarissa toisin kuin tois 360, joka kun se on kiinni fillarissa, niin se ottaa kaikki runku- ja moottoriäänet siihen kanssa. Eli jos alatte tekee videoita tai teette, niin investoikaa mikrofoniin. Se on niinku semmonen oleellinen juttu tässä. Muuten äänet on niin sellaiset, että ei jaksa kukaan seurata. Kyetään vain. Melko pehmeä on. Kun on pehmeitä. Nyt kun tuossa ajellut käytännössä ihan vain tommosella sisäpyörällä nyt jonkun aikaa, niin jotenkin ajattelin, että tämähän on tosi kovassa kunnossa. Mutta en mä muistanut, että tähän menee tää energia tähän fillarin pystyssä pitämiseen näin paljon. Mietin, että pitäisikö tästä vähän laskea noita paineita, kun jos saisi pitoa vähän lisää. Lähtee vähän toi eturengas surffaamaan tuohon. Tuossa on tullut edellinen, mikä mennyt, niin sillä on tullut ura ja mulla lähtee sitten sen mukaan aina välillä. On sillä tuolla edelliselläkin mennyt välillä vähän mihin sattuu, että ei pelkästään mulla. Ai. Jaha. Takaa tuntuu vähän siltä, että käydään tehdä semmosen kotamajan retken tästä. Ja tämmöisessä mössössä ajaminen, niin tää ei välttämättä ole sitä kaikkein hauskinta hommaa. Ei kun tää lähtee ihan minne sattuu. Oi. Minäpä teen. Otetaan vähän ilmaa. Missä mulla vesi? Tuolla. Kokeillaan, jos ohjaisi paremmin. Kirkas suo. Tämän kanssa. Se on. Ei tää kyllä tällä pehmeällä ajaminen, ei tää mitään lystiä ole. Hoi. Mitä hän teki?
Yleensä mä tykkään pyöräilystä, mutta tätä mössösajamista tässä mä en kyllä tykkää. Et jos kokeilette talvipyöräilyä, se on tämmöstä, niin ei se yleensä oo. Se on sitten kun on kovettunut nää reitit, niin tää on ihan kivaa. Mutta niin kuin nyt, niin nyt tää ei sillä lailla oo. Eihän tästä mitään tule. Kyllä nyt mä kyllä luovutan ja lähden takaisin tässä kun pyöräilyn pitää olla mukavaa. Jos ei sitä oo, niin sitten pitää tehdä jotakin muuta silloin. Ei tämä. Ei tää. Aivan surkea. Nyt meni lasit niin huuruun, että ei enää näkään mitään. Vähän pimeni, mutta sitten jos taas on mun etuvallan kunnolla. Oi. Sen verran näytän pilanne niin itsekin sitä reittiä, että hyvä lähteä pois, ettei loppureitti menee näin. Vaatii vähän koneella ajamista ennen kuin tää on kunnolla pakkaantunut. Niin, otetaan jotain näkymään, kun tuli valot päälle. Paikoin on ihan jees, mutta sitten on ihan myssyä tässä välissä. Ei toi ole toi munkaan jälki mukavaa ajettavaa. Toi perä tehnyt omaa reissua. En tiedä, olisi siitäkin pitänyt laskea paineita. No, nythän tää on alamäkeä, niin rullaa sentään jonkun verran, että ei tarvitse kaikki eteneminen tulla tuolta takapyörästä. Nyt päin mennessä näyttää aika monessa kohtaa sutinen. Vaikka yritin kovin tasaisesti ajaa. Kaunisahan täällä on, mutta jos näkisi jotain laseista läpi.
Niin mitäpä muuta siitä videon työstä. Niin. Oho. Heti kun keskittyy johonkin muuhun kuin uran seuraamiseen ja kelit. Mähän yleensä on kuvannut sekä tuolla 360 että GoProlla. GoPro on rinnassa ja tangossa toi 360. Ja sen lisäksi mulla on ollut sitten järkkäri, millä kuvaan sitten maisemaotoksia. Tällä niin kuin lyhyellä lenkillä, niin tämmöisen editointihan ei kestä pitkään. Tässä on sisältöä niin vähän, että tästä saa tehtyä nopeasti videon. Olettaen, että se on semmonen, missä ei tarvitse lisätä mitään muuta sisältöä sitten. Jos mä teen vaan tämmösen niinku lenkkivideon, niin tästähän saa ihan kivan sillä, että lyö nää videot jonoon tohon. Ja sitten 2 tai 3 kuvakulmaa siihen, niin niitä sitten aina pätkii sopivassa kohtiin poikki. Sehän tässä on tärkeää on, että ainakin mun mielestä, että se tarina jatkuu, että kannattaa ottaa pois kaikki semmonen, mikä ei jatka sitä tarinaa. Et multakin puuttuu aika isoja pätkiä näistä lenkeistä aina sen takia, että joko on höpöttänyt ihan mitä sattuu ja joka on jäänyt vähän kuin kesken jonkun asian takia, tai sitten en ole puhunut mitään. Tokihan sitten niin kuin niitäkin näkee, missä on kuvattu, ei puhuta mitään, se on vain videota, mutta sitten sitä pitää tehdä vähän eri tavalla kuin tätä, että silloin alkaa merkkaamaan noin kuvakulmat aika paljon, jos ei siinä mitään tarinaa ole, että kukaan ei jaksa katsoa semmoista, koska sanoa, että henkselivideota tai haalarivideota, jossa kuva osuu tuohon tankoon ja mennään puoli tuntia tai tunti jotakin reittiä. Tää todella halutaan nähdä, minkälainen se reitti on, jos se niinku semmonen kiinnostaa. Kyllä mun mielestä pitää olla vähän sitä niinku tarinaa siinä videossa, jotta siitä saa jonkunnäköisen niinku semmoisen katsottavan tai jollain muotoa kiinnostavan. Toki mä itsekin katon sellaisia videoita, jossa ei ole sanaa, mutta ne on sitten todella hienosti kuvattu. Ja siihen on siihen kuvaamiseen käytetty niin kuin, paljon enemmän aikaa kuin vaikka siihen pyöräilyyn. Tosin useinhan ei ole edes pyöräilyvideoita, mitä mä semmosia katon, vaan ne on enempi sitten sellaisia, että on joku matkailukohde tai paikka, minkä mä haluaisin mennä, ja sitten on kuvattu sitten sitä. Ja siellä on sitten aina kaikkein komeimmat kuvakulmat löydetty sellaisia. Ja ne on sitten oma lukunsa, mutta jos nyt miettii, että tämän tyyppistä videota tekee kuin mitä minä, niin ihan hirveän pitkiä taukoja sinne ei kannata puheeseen laittaa, koska pitää olla joko silloin oikeasti nähtävää tai sitten siinä loppuu kyllä kiinnostus. Sitten se mikä on tässä nyt oppinut vuosien varrella, niin alkuun käytin paljon musiikkia, usein se oli aivan liian kovalla. Se oli sen ajan trendi, muutama vuosi sitten kaikki videot siellä oli aina musiikkia takana muillakin. Sitten mä totesin, että se ei ole millään muotoa tarpeellista, jos tarinat kantaa. Edelleenkin toki käytän musiikkia, mutta se on enemmän sitten semmoisiin paikkoihin, missä joko sillä yritän tuoda tunnelmaa tai sitten on semmoinen, että se tekee tausta äänen semmoiseen kohtaan, kun ei ole puhetta. Mutta kaikkein tärkein asia mun mielestä, tai 2 tärkeää asiaa on se, että kuva ei tärise ja sitten se, että äänet on kunnossa. Jos kuva heiluu
heiluu tai äänet on huonot, niin tai meinaa kuulla ja tai kuuluu hirveä suhina, niin en mä kyllä jaksa katsoa sellaista. Sitten oma lukunsa on sitten tietysti, mille ei sitten paljon mitään voi, niin tai voi tai ei voi, riippuu vähän tilanteesta, että joidenkin puhetta, varmasti myös minun, on ärsyttävää kuunnella. Eli joko ollaan niin kuin aivan liian monotonisia, tai sitten ollaan ihan semmoisia mielettömän pirteitä, joka on kyllä todella ärsyttävää. Et mä yritän löytää joku semmoisen niin kuin välimuodon tässä, että silleen, että välillä mennään vähän hiljempaa puhutaan ja sitten jos jostain innostutaan tai ärsyynnytään, niin sitten vähän tulee siihen sitä painoa. Eli semmoiseen kannattaa kiinnittää vähän huomiota, että se puhe niin kun, se ei ole samanlaista koko ajan monotonista, niin se muuttuu kiinnostavammaksi. Mäkään en kyllä sitä koskaan aina muista, mutta nyt tuli taas mieleen, kun aloin pohtimaan, minkälainen video on hyvä. Niin se on, että puhe on miellyttävää, se kuuluu selkeästi ja kuva ei hölsky. Ja sen jälkeen tulee sitten se, että se pitää olla jotenkin eteenpäin vievä se tarina siinä. Että se pitää olla jotakin mielenkiintoista siinä itsessä, mutta vaikka olisi kuin mielenkiintoista, mutta jos se ei kuulu tai kuva on hyvin heiluvainen, niin ei sitä pysty kuuntelemaan. Moro, melkoisen pehmeitä on tuolla. Joo, se pehmenee koko aika. Mä luovutin, siellä on niin pehmeitä. Joo, tämähän on nyt suorastaan kovaa, kun vertaa tonne alkupäähän. Joo, mä tarvitsen mennä tuolta, jospas mä menisin Karilan kauppaan. Täältä kun pitää mennä nyt tähän aikaan vuodesta teitä pitkin. Äsjoen yli. Noin. Joopa. Tää sitten. Tässä on navettagalleria. Nyt en mene sinne. Eilen tästä kotia tietä pitkin. Mut kerrotaan vielä, että mitä videota tehdessä. Jos mä nyt aloittaisin tekemään pyöräily YouTube-videota, niin ja mun pitäisi niin kuin investoida noin niin kuin välineistöön, niin mä sanoisin, että siellä on muuten kevyt ajella. Niin mä kyllä ehdottomasti ostasin ton 360 kameran. Tällä hetkellä mä sanoisin, että se olisi Insta 360X5. Ja noin muutkin varmasti on ihan hyviä. Mä tykkään tosta Instan siitä editointiohjelmasta, se on aika näppärä. Ja sit mä ostasin tommoset irtomikit. Nyt DJ Mini 2 tai 1 nyt on, kaikki ne on ihan hyviä. Ja sitten kannattaa tommonen kiinnike, millä saa ton kameran kiinni tohon tankoon, niin semmonen kannattaa hommata.
Ne on niinku ne, mitä siihen tarvitaan. Sitten tietysti tarvitaan tietokone ja videon käsittelyohjelma. Niitä löytyy ilmaisiakin, niillä pääsee hyvin alkuun. Mut niillä mä lähtisin alkuun. Ja sit se, että niin kun nyt olette varmaan huomannut, että mulla aina vaihtuu kesken lauseen toi, että välillä näyttää eteenpäin ja välillä näyttää naamaa ja joskus saattaa näyttää jotain muuta. Niin siihen tulee heti vähän semmoista mielenkiintoa lisää. Siellä ei niin tylsä, kun se näkymä ei ole koko aika sama. Ja siihen sitten yhdistetään, että se ääni kuuluu hyvin ja kuva ei tärise, niin mehän noilla välineistöillä niin sitten syntyykin. Sitten jos siihen haluaa lähteä lisää tekemään, niin sitten voi ottaa dronia ja jotakin lisäkameraa, millä sitten kuvataan jotakin muita juttuja. Ja mä joskus tein kaikkea sellaista, että kuvasin pyörää ja rengasta ja vaihteiden vaihtumisia ja vaikka mitä, mutta mä kyllä nykyisin jaksaa. No vähän semmosia, ne ei oikeastaan vie sitä tarinaa eteenpäin ja jos on niin silleen kivaa kuvaa ympäristöstä, niin se voi ajaa asian ihan samalla lailla, että tuo sitä mielenkiintoa. Pyörätietä pitkin takaisin. Kyllä tää tämmöisellä kovemmalla pinnalla ajaminen niin on sen mukavampaa kuin toi pehmeä. Se heti alkaa tulla kylmä, kun tuolla oli niin kauhea hiki. Mut se on tähän vähän aikaa mennyt. Mä oon jo tunnin ajanut. Kilometriä tulku 13,5. Että hyvin hidastahan tuo on ollut. Nyt alkaa olla vähän niinku, voisiko sanoa, että parta jäässä. Joulupukki fiilis. Eiköhän tää video ala tässä, niin kiitoksia kun seurasitte. Niin seuraava video on sitten vähän pidempi ja toivottavasti mielenkiintoisempi. Nyt ei niinku napannut toi mössössä ajelu. Joo, seuraava video. Moro!